Tervetuloa Scandic Vaasaan ja esteettömään huoneeseen 259. Kahden hengen esteetön huone täällä näin. Löytyy kaksi erillistä sänkyä, sähköisesti säädettäviä selän ja jalkojen kohdalta. Sitten täällä on tällainen pöytä ja siirrettävä tuoli, televisio siinä edessä. Sitten löytyy taso matkatavaroille, mikä on aina hyvä, ja siellä puhelinta ja pistokkeita ihan hyvällä korkeudella. Täällä on kivasti tilaa. Täältä löytyy tämmöinen oleskelutila, nojatuoli ja lamppu, tosi viihtyisät ja kivat. Ikkunat on tuolla vähän ylhäällä ja näyttää siltä, että niitä ei ole ehkä tarkoituskaan avata verhoja. Sitten täällä eteisessä on, täältä löytyy fallelokero, sitten on peili, naulakot, henkareitotaisto on, tässä on yksi alempanakin tanko, mihin voisi laittaa. Ja sitten täällä on hyppäri täällä kulmassa. Oikein hyvän kokoinen sellainen. Tässä on ihan kivasti tilaa. Oikeastaan tosi kivastikin. Suihkuseinä tarttuu molempiin suuntiin, eli sitä saa säädeltyä. Suihkussa on täällä erillinen irrallinen suihkutuoli, jota pystyy siirtämään haluamaansa kohtaan. Ja sit löytyy noin shampoot ja saippuat hyvältä korkeudelta. Pöntössä seinästä, tai ei seinästä, vaan siis pöntöstä kiinni olevat tukikaiteet, pidesuihku täällä näin, ja sitten lavuaari, jonka ääreen pääsee hyvin pyyhkeet jätetty tähän mukavasti matalalle. Tämä on tosi viihtyisä. Täällä on kaiken kaikkiaan tässä hotellissa 5 esteetöntä huonetta. Tämä meidän huone on täällä uudisrakennuksen puolella, eli respasta piti tulla ulkokautta vastapäiseen rakennukseen. Ja täältä löytyy, että ehkä niinku siirtymisiltään voi olla tosi hankala, jos on itsekseen liikkeellä, koska on väliovia ja sen sellaista. Mutta huoneena ja meillä ainakin tämä on kyllä tosi toimiva ja kiva.